Vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. power painaa ja Stop, stop Chinin korvaasi laulaa tuo podcasteista kaunein vikasietotila. tervetuloa kuuntelemaan podcastia, jossa, jossa, jossa keskustelijat hajoilevat jo ennen kuin ensimmäistäkään repliikkiä sanottu. Otsansa siellä hieroo ja Panu Räty. Hei kaikille. Ja otsansa raapi Kari Haakana. Mä oon pahallin, mutta tuo ne oli mun idea. Mä kadun sitä nyt. Ja laulamassa oli teidän rakas solisti, ne oli sulopuista, mutta tosiaan voitte syyttää kaikki Karja tästä tapahtuneesta. Ja tällä viikolla vika puhuu videosta, äh, liikkuvasta kuvasta, elävästä kuvasta, etenkin live-painotteisesti. Ja haastateltavana on Topi Kauppinen, joka on reaaliaikaisen 3D-kuvan asiantuntija. Mutta sitä ennen, onko joku sattunut huomaamaan Facebookissa sellaisen asian kuin live-videot viime aikoina? Onko siltä voinut välttyä? Tämä kysymys ei koske Panu joka ei käytä Facebookia. Mulla tulee kyllä ihan jatkuvasti live-videoilmoituksia siitä, miten joku täysin nimeltämään semmoinen ihminen, joka on Alepassa. Kyllä, se saattaa olla Friends Only, mutta mä voin vaihtaa sen Publics. Mä kävin tosiaan niin Facebook-livenä Alepassa ja sitten aika moni kommentoi ja sanoi, että nytpä etsin sen asetuksen, mistä saa kytkettyä pois ilmoitukset live-videoista Facebookissa. Mä en tajua minkä takia se niitä vaivasi. Sehän oli niin kuin täydellistä sisältöä. Yllättävän niin kuin enemmän ne sitä tykkäsi, enemmän ne sitä kommentoi kuin mitään mun tota statuspäivitystä. Kyllä, siitä tuli semmoinen olo, että kannatti kuvata, kun kävin illalla ostamassa elintarvikkeita kaupasta ja sitten purin ne niin kuin kotona. Siis se oli maailman banaaleen video. Siis live-video on jotenkin. Mä en, mä en, tajua, että mikä siitä tekee oikeastaan niin suosittua. Se, että se on, se on video, siis liikkuvalla kuvalla on, on tuommoinen magneettinen ote meistä. Me on, me on totuttu käyttämään aikaamme liikkuvan kuvan parissa ja, ja siinä ei tarvitse tapahtua mitään muuta kuin se, että sä poimit niitä banaaneja. Eikun, anteeksi, video, ei kun se oli banaali banaalivideo, ei banaalivideo. joo. Niin, niin, tuota, niin se riittää. Niin yksi ensimmäistä näistä on, taisi olla Jenny Cam. Tämä oli joskus 90-luvulla. Muistaako herrat? Kyllä. Maailman Kyllä. ensimmäinen webcamhän web muuten. Jos nyt menneitä muistellaan, niin maailman ensimmäinen webcamhän siis kuvasi kahviin keitin, tai olisiko se ollut MITissä, mutta tyypit viritti tosiaan. Ei ollut MITissä, MIT vaan oli jossakin englantilaisessa korkeakoulussa. Mutta joka tapauksessa. Niin tämä on yliopiston, joo, joo yliopiston kyllä. kahvin keitin. Kyllä, jä, jäbät viritti systeemin, että ei tarvinnut kävellä kahvihuoneeseen, vaan saattoi niinku nähdä sen. Et kyllä niinku kuva ja, ja, mitä reaaliaikaisemmaksi se kuva Sehän menee. Se oli hyvin pitkään verkossa vielä, ellei ole vielä, oli, oli. vieläkin. Mulle taas tuli niinku siitä, siitä Facebook-liveen tekemistä sillee, no sen tekeminen oli tosi hauskaa ensinnäkin, mutta sitten niinku jälkeenpäin tuli semmoinen olo, että Melkein likainen. <laughs> <laughs> Et mä en koe syyllisyyttä siitä, että mä teen tyhjänpäiväisiä Facebook-päivityksiä, mutta se, että et oli jotain niin kuin 15 tai 20 minuuttia videota. Mä ajattelin, että niin ne ihmiset oikeasti istunut siinä ja iso osa niistä on katsonut. Ne on niin tuhlannut helvetisti aikaa siitä että ne katsoo, kun Olli hölmöilee videolla. Että ja tuohan se Jenny Camkin sillä aikanaan perusti. Se oli niin todella kummallista, että nuori nainen on laittanut kameroita kotiinsa, sitten elää normaalia arkeaan siinä. Ja se sai valtava, valtavasti julkisuutta silloin. Siinä on tiettyjä sellaisia tekijöitä, joita Ollin live-lähetyksessä ei ole, jotka tekee siitä no siis, mahdollisesti okei, tiety, mutta tietyllä tavalla niin kuin, onko se sitten ajatus siitä, että livenä tuleva asia on jotenkin aidompi? No juuri se, se on. Siis kyllä, kyllä se näkee siitä, että, että perinteisen broadcastin puolella ne asiat, joita me katsotaan livenä tai josta livenä tulee suosittuja, on, on, nimenomaan siis urheilu on, on ehdottomasti toinen ja toinen on isot uutistapahtumat, koska nämä on live, ja live kiinnostaa, niin se on johtanut siihen, että yhä useampi asia on livenä, sellaisetkin, joilla ei sinällään ole mitään ikään kuin syytä, siis organista tai, tai siitä niin kuin sisällöstä lähtevää syytä olla live. Niin jos mä ajatellaan niin esimerkiksi Ollin reissua tai tämmöisiä niin kuin tavallaan yksittäisten ihmisten niin kuin arjen kuvaavia asioita, niin nämä on vähän niin kuin Maalin kuivumista että nehän ei ole niin kuin mitenkään niin kuin TV. valtavia Slow TV, jo, niin, niin. siis Norjalaiset juuri. on jumalauta tehneet niin virkkaamisesta, junalla ajamisesta ja, ja niin kuin lintujen pesintä ja asioista. Matka, eikö se ole jotenkin vuodosta jonnekin muualle? Kyllä siis se niin oli se kuin... Hurtigruten, joka kyllä. meillä niin Norjan Muten rannin. Kaiken kaiken tapahtuu. No ei, ei siinä itse, tapahdu ei, yhtään. Ei, kyllä se on mitään. nimenomaan niin kuin tapahtumisen vastakohta. Ja nehän, oliko se suoria lähetyksiä? Ö, oli, ne oli suoria, mutta sitten ne oli myöskin vuodeina kulutettavissa, mikä on täysin se on jännä siis, että, että tosiaan niin – Anteeksi, mä mainitsin niin, sano. vielä juhannusjuna, legendaarinen Ylen juhannusjuna. Kyllä. Oh, Suorana. <laughs> <joo. Siitä>. Hyvin. <laughs> tota, mutta siis, että, että ne ohjelmat ikään kuin lainaa tai saa jonkun semmoisen autenttisuuden mm. ja todenmukaisuuden auran, niin kuin viitan, että kun on totuttu siihen, että livenä meille näytetään tärkeitä asioita ja linnanjuhlat pitäisi lisätä, niin kun, eikö, siis on järjettömän suosittu myös, myös arenassa. Mä en niin kuin, kaikista maailman ohjelmista, jotka pitää nähdä livenä, niin sitä mä en ymmärrä. Niin mä ymmärrän minkä tahansa muun. Mä ymmärrän jopa oikeasti, jos joku korjaisi niin kuin Singeriä 24 tuntia putkeen, mutta mä en ymmärrä, että miksi se Linnan juhlat pitää nähdä livenä. Se on tapahtuma. Siis siinä se, siinä se on se tapahtuma. Se on pseudotapahtuma, mutta siinä tavallaan sen, sen, mitä ruudussa näkyy ympärille, on syntynyt jo niin paljon, paljon erilaista. Ja Ruotsissa on vastaava ohjelma on siis toi Nobeljuhla jossa vielä enemmän sen ympärille on syntynyt siis se, että ihmiset laittaa kotona ruokaa ja ne ottaa kuvia siitä, kun ne on laittanut ruokaa ja ne jakaa niitä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten vähän katsotaan sitä mutta, mutta se ei missään nimessä ole niin se pointti, että mitä siellä tapahtuu. But eikö se pelkkä niin kuvan ja äänen niin välittäminen on vasta ensiaskel tämmöisiin live-striimiin? Se, se erityistä ollut juuri se, että tavallaan niin tälle nimenomaan striimaukselle se, että yleisö voi osallistua? jotenkin edes kommentoida niitä tapahtumia etänä. Se kommentointi saattaa olla täysin irrallista, ja siis tapahtuu täysin eri plattiksella kuin se... Kyllä, se itse... on nimenomaan, on, mutta että tavallaan mutta siihen on liittyy silti... tämä vuorovaikutteinen elementti. Juuri näin, että on jotenkin viehättävää keskustella kaverin kanssa tästä asiasta, jonka juuri koimme, versus se, mm. siis kyllähän niitä semmoisiakin katsomisjuhlia järjestetään, että periaatteessa niin kuin kaikki voisi painaa pleitä omalla koneella samaan aikaan, ja sitten niinku jutskailla siitä videosta, jota katsotaan, mutta, mutta niitä on paljon vähemmän kuin semmoisia asioita, joissa se live tulee ikään kuin annettuna. Että tuolta se tulee tällä hetkellä striimattuna, joten nyt voimme kaikki kokoontua tähän tota, keskustelemaan, niinku joko ihastelemaan tai taivastelemaan sitä. Mm. On muuten semmoinen niinku mun kaveripiirissä, että se kerää, Yhden tyypin facebook statuksen aina niin kuin valtavan ketjun silloin, kun satuhäät tulee. Siis sehän ei ole live. Se on niin liven vastakohta. Et, mm. et se on se broadcast-hetki, se, että se lähetetään televisiossa tiettyyn aikaan, joka niin kuin, sekin riittää luomaan sille jonkinlaisen semmoisen... en tiedä, mikä se, nyt, mikä se on se termi, mitä sillä luonne... Tapahtumilistaminen. Niin, tapahtuma luonteen ikään kuin. Kyllä. Ja kyllähän niin kuin joku Game of Thrones, joka niin kuin tulee julki... 24 tunnin sisällä siitä, kun se Amerikassa on esitetty. Siis mm. niin kuin, kyllähän siitä järjestetään niitä, niitä niin kuin, että katsotaan yhdessä heti, kun se on, ja, mm. ja keskustellaan siitä uusimmasta jaksosta. Että kyllä sekin tavallaan, vaikka se ei missään sanan varsinaisessa merkityksessä ole live, niin silloin on kuitenkin joitakin liven ikään kuin ominaisuuksia, mm. mistä päästään niin kuin ehkä siihen, että että kaikki semmoinen, mikä voi mennä liveksi, niin tulee menemään liveksi. Eli keskeistä, niin kuin... keskeistä taitaa olla niin kuin tavallaan se vuorovaikutus, että siihen syntyy jonkinlainen yhteisö, että siinä on vuorovaikutus ihmisten kanssa. Että se ydin on niin kuin tavallaan siellä mutta siihen syntyy jonkinlainen kollekti, niin, siis niin tai, että... tai vuorovaikutus joka tapauksessa. Kyllä, että jos, jos on joku uutistapahtuma, sen ei tarvitse olla edes videota, ja sitten oot niin kuin kommentoimassa sitä Twitterissä, niin siis keskusteluhan kestää jonkun aikaa reaaliaikaisesti, ja sitten on niin kuin tosi noloa tulla jälkikäteen mukaan ja yrittää sitä. että hei jätkät, hei jätkät, hei, mulla on vielä niin kuin hyvää läppää ja hyvä heitto tästä hommasta, että se joku sellainen niin kuin sosiaalinen vuorovesi on muuttunut. Herra Jumala nämä mun ja, mutta ikään kuin, että jos et ollut osallistumassa keskusteluun silloin, kun asia tapahtui, niin ei, ei, sua, ei, niin kuin, ei se kiinnosta enää ketään se sun kontribuutio sitten jälkikäteen. Että siinä on joku semmoinen tietty ikkuna, jolloin ihmiset haluaa innostua sitä ja, sitten se sulkeutuu. Ää, niin mä mietin sitä, että streamaus voi olla myös väline tämmöisille henkilökohtaisille elämyksille, että tai niin kuin tavallaan kapeamman ikään kuin kohderyhmän elämyksillä. Tässä keskustelussa Karde viittasi yllätys, yllätys aikuisviihteeseen. Mm. Joo, siis siinä oli se, se, pointti, että tosiaan kun, kun niin kuin pornovideoiden näyttämisestä sinänsä internetissä on tullut huonoa bisnestä, koska niitä on tosi paljon niitä kopioida ilmaiselle saiteelle, niin täytyy olla joku keino luoda niukkuutta. Ja sitten se keino voi olla vaikka se, että hei, menetkö livenä katsomaan, kun nainen riisuuntuu webbikameran edessä, ja silloin se live on tavallaan niin kuin keino luoda niukkuutta ja luoda arvoa myös tätä kautta. Että... Palaan vielä tuohon vuorovaikutukseen, kun se on mun mielestä vähän ongelmallinen sana tässä kohtaa, koska, koska niin kuin mun mielestä vuorovaikutus tarkoittaa siis vaikuttamista, joka on molemmin suuntaista, ja sitähän ei, ei niin kuin Oikeastaan tai liveissä tapahtuu aika, aika harvoin. Joissakin liveissä Joissakin sitä tapahtuu, tapa että, tapahtuu, että tavallaan otetaan yleisön kommentteja, katsojen kommentteja ja niiden huomioita, annetaan sen muuttaa mutta, sitä virtaa. Mutta hyvin, hyvin harvoin se itse asiassa millään tavalla muuttaa sitä live-tapahtumaa. Nehän elää melkein niinku erillään niin, siis niin, tämä niin, kommentointi elikkä, ja... niin. Eli kommentointi on niin kuin näiden kommentoijien keskinäistä vuorovaikutusta. Ja se, mitä sieltä ruudusta livenä tulee, on vaan jonkinlainen syöte sille, mitä ne ihmiset siellä kommentoivat. Mutta et, et semmoista todellista vuorovaikutusta on äärimmäisen harvoin. Niin mä katsoin just jonkun tämmöisen Periscope-jutun, jossa niin kuin siinä otettiin, sitä seuraavien ihmisten huomioita, joihin reagoitiin, joskin siinä oli niin moderoja välissä, joka välitti ne sille niin kuin esiintyjälle. Joo, kyllä siis sitä on, mutta et ei se, se ei ole mitenkään niin kuin mainstreamia tai, tai niin kuin keskeinen osa sitä hommaa. Tai, tai ainakin broadcastajat on tosi huonoja niin. tekemään niin, että ne niin. ottaa sen syötteen huomioon. Mä itse asiassa, kun sä sanoit siitä periskoopista, niin mä mietin semmoista erottelua, että et okei, mitä niitä liven ominaisuuksia olisi, ja yksi niistä on joku semmoinen, no siis autenttisuus. periskoop on ehkä sitten siinä on niin kuin helppo ymmärtää, että koska se tulee livenä juuri nyt, niin toi ihminen joutuu koko ajan vetämään hatusta periaatteessa, ja, ja hän voi vastata lukijoiden kysymyksiin. Mutta tietyllä tavalla, niin kuin mä väittän, että, se, että, se pätee myös niin kuin Snapchattiin, jossa taas ei ole live-videoita, mutta jotka ikään kuin nauhoitetaan livenä. Ne on niin kuin studiolivejä tietyllä tavalla, että et siinäkin katsojen olettamus on, se, että toi on melko lailla niin kuin ykkösellä purkkiin se ei ole nyt laittanut, se ei ole niin kuin sminkannut niin tarkkaan, kuin jos se sama tyyppi olisi niin kuin Instagramiin postannut selfieitä elämästään tai ruokakuvia. Joku, jopa niin kuin Snapchatissa, jossa ihmiset katsoo sen oma ja omalla ajallaan myöhemmin sen videon, niin joku sen tuotteen niin kuin teknisissä ominaisuuksissa saa sen tuntumaan niin kuin tässä mielessä liveltä tai livemmältä. Niin Snapchatissa ehkä se, se niin kuin katsomisajan rajallisuus on se niin, niin kuin tuotettu niukkuus, tavalla joka siihen, siihen tehdään, joka muistuttaa meitä jossakin mielessä siitä livestä. Minkä takia sitten ei ole olemassa tämmöistä internetistä kuunneltavan live-audion niin valtavaa juhlaa, kuten on videoilla siis jälleen, että Mä jotenkin veikkaan, no, että vaikka... live kuuntelee. Niitä kuuntelee me... muutama friikki. Niin sä, sä ja sun kaveri. <härä> niin. Ja me ei ole ikinä nähty sitä sun kaveria. <härä> <härä> et mikä tahansa media livenä ei ole itse samalla tavalla viehättävää. Ei, ei se ole, koska, koska niinku ensinnäkin... No mutta lukemattomat radiokanavat esimerkiksi Mutta radio hoitaa verkkoon. sen jo, mutta niin. ei ole syntynyt niinku radiosta erillistä live-audioiden kulutus- ja tuotantomuotoa samalla tavalla kuin on syntynyt live-videoiden tai ylipäätään videoiden mm. ä, tuotanto- ja kulutusmuoto YouTubeen lisätään. En muista kuinka monta vuorokautta se on videota aivan niinku joka tunti. Joka niin. siis se, se, lukumäärä on aivan niin niinku Mutta mut niinku, ei me olla audio, audiolle ei ole mitään niinku, lähelläkään mitään vastaavaa. Ja suurin osa radiosisällöstä on sitä paitsi musiikkia. Todella yksinkertaistaan kyse on nimenomaan tirkistelystä. Et jos, jos meillä on sellainen tunne, että nyt tässä voi tapahtua mitä tahansa ja mä voin nähdä se mitä tahansa, mitä tässä tapahtuu, niin se on kiinnostavaa. Mutta se, että mä voin kuunnella, kun mitä tahansa tapahtuu, niin eipä nyt ihan kauheasti. Niin mu mun päivästä tavallaan, jos mun työpäivää seuraisi äänenä, niin se olisi valtaosa semmoista öhinää, sitten välillä pieruja, <coughs> tietokoneen näpyttelyä, joku niinku yksittäinen kirjasana silloin tällöin muutama puhelu. Että okei, okay, no se ei kyllä videolla näytä, se on kiinnostavaa, mutta nyt kun rupesin asiaa ihan miettimään. Mutta niinku, mut se beisikin, voisi olla. Niin, niin siis siinä videossa ehkä tulisi semmoinen olo, että kohta voisi jotain tapahtua eri tavalla kuin audiosta. Audio niin. Onko niin, että audio pitää olla, sen pitäisi olla tuotetumpaa no, jotta? No musta tuntuu, jos mä, ja ihan jos mä mietin niin podcastien kautta, mikäli sä tällaisen pienen niin kuin sivupolun, niin musta tuntuu, että kiinnostavimmat podcastit ei todellakaan ole mitään niin kuin editoim, editoimattomia tallenteita jostain mm. seminaareista, no, vaan no, tuo on tuo on pitää niin hyvinkin ja hyvinkin hei, tuotettuja hei, juttuja. Jo. Toisesta suunnasta, nimittäin se, että mitä tarkoitamme, kun sanomme, että jokin on live, toisin sanottuna… Miten sä muotoilitkaan, että milloin live lakkaa Olematta olemasta live. live? Niin, koska se on joka tapauksessa aina puskuloitu No siis mä, mä muistan, että aikanaan jengi kattoi jotain niin kuin hiihtoa sillä tavalla, että ne pani telkkarista kuvan päälle ja radiosta äänet, koska radiossa oli paremmat selostajat. Mm. Ja se oli mahdollista, koska ne molemmat tuli siis valon nopeudella mm. niin kuin radioaaltoina, televisiopäättäisiä radioon, mutta nythän se ei oikeastaan enää onnistuisi, koska radio on edelleen analogista ja telkkari mm. menee tota DVB-koodausketjun läpi, joten telkkari on aina niin kuin vähän jäljessä. Jettä. Ihan niin kuin Broadcast-telkkari on aina jäljessä, Areena ja muu live-video netissä on vielä enemmän jäljessä. Tällä televisiosta tai siis niin kuin nimenomaan internet-videossa se kulkee vaan yksinkertaisesti niin monen välimuistin kautta ja sitten täytyykin välimuistittaa useammassa paikoissa, että se videon toisto olisi, olisi niin kuin jouhevaa, että se ei niin kuin aina vähän väliin ja tämä johtaa sitten siihen, että, että kaikki oikeastaan internetin kautta lähetettävä video on, on niin kuin tyypillisesti 15 sekuntia, voi olla 30 sekuntia, voi olla jopa minuutin tai enemmän jäljessä, ikään kuin sitä, mitä pystyy katsomaan televisiosta, puhumattakaan siitä, että mitä sitten on ns reaalia. Ja, ja, lisäksi vielä se, että sitten se viive on eri mittainen eri katsojilla. mutta silti se joo. koetaan livenä. Se on niin todella kiehtova, että mikä siinä saa ihmisen mieltämään, se, että se on suora lähetys. No sehän on suora. Siis niin se, mun mutta ero... toinen? Ei, ei, eihän se ole mahdollista, että toinen suora <lain> lähetys on viisi sekuntia aiemmin kuin toinen. On, on. Ei. <lain> se, on, se, on suora, mutta se ei ole välitön. Siis, et, no, et okay. se ei ole, se ei ole tahallisesti viivästetty editointitarkoituksessa. Sitä se tarkoittaa se suora. Onko semmoinen puskurointi sitten vielä striimaamista, että sitä lähetystä striimiä puskuroidaan sen verran, että sieltä esimerkiksi poistetaan kirosanoja tai poistetaan joitakin niin kuin asioita. Missä se menee se niin kuin raja? No onhan sekin live. Siis kyllä, amerikkalaiset kaikki, kaikki isot niin. showt ainakin, niin kuin, kyllä siellä aina piipataan ja, ja kai ne sinänsä mielletään suoriksi lähetyksiksi. Tosin siinä on se just se kiehtova piirre, että tota, et, et sitten kun ne on laitetaan myöhemmin saataville niin kuin niiden bodipalveluun, niin silloinhan sieltä otetaan sitten pois ne tuhmat sanat. No sitten ihan niin kuin tälleen omaisesti, kun sä Kari väitit, että Kaikista tulee liveä, mistä voi tulla liveä, niin siis ensinnäkin mihin se perustuu se väite? No siihen, että live, live näyttää kasvavan, siis yhä enemmän niin kuin kaikenlaiset viihdeohjelmat televisiossa on live. Mä puhuin siis ehkä nyt nimenomaan televisiopainotuksella, että televisiossa näyttäisi olevan niin, että, että live merkitys kasvaa ihan ihan niin kuin merkittävästi. Sitten liven tekeminen on teknisesti nyt huomattavasti helpompaa kuin se oli. Vielä vaikka kymmenen vuotta sitten voidaan tehdä hyvinkin kevyellä kalustolla, voidaan tehdä yhdellä puhelimella sitä liveä. Mutta siinä täytyy olla joku syy, ja mä itse oletan, että se syy on siinä, että se tuntuu ikään kuin autenttisemmalta, ja toinen on se, että siihen voidaan muodostaa yhteisöllisyyttä, vuorovaikutusta joko sen rinnalle tai siihen niin kuin tavallaan itse sen striimauksen tuotannon sisään. Niin, ja se on, se on koukuttavampaa just siitä niin kuin, tirkistelysyystä. Siis mitä tahansa voi tapahtua. Mä haluan lopettaa että tämän keskustelun tälleen Debbie Downerina, koska se on minun oikeuteni olla masentunut ja, ja niin kuin kyyninen ihminen. New York Timesin semmoinen public editor, eli siis yleisen etuja vahtiva henkilö, kirjoitti taannon siitä, että täällä lehdessä on nyt tehty ihan liikaa kokeiluja live-videolla, oikeastaan niin kuin vaan sen takia, että tyypit jotenkin on innoissaan ja haluaa kokeilla sitä. Että se ei yllä niille laatutasoille, mitä se lehti muuten haluaa tehdä. Mm. Että niin pelkästään mm. sen takia, että mm. se media on olemassa, niin ne tulee tuutanneeksi sinne kaiken näköistä. Että jos se olisi tehty niin kun myöhemmin esittäväksi videoksi, niin sit varmaan kaikki siellä olisi sanonut, että eihän -e tässä ole mitään järkeä. Ja niin mulla on siitä mun alpa videosta esimerkiksi vähän samalla niin kokemus, että, että mutta tulipa tehtyä tyyppinen. Että, että, ihan hauskaa se on sen aikana, mutta sen jälkeen joskus on vähän tylsä olo. Ja sitten, kun tämä asia on nyt tästä ihanasti paketoitu, pantu Docker-pakettiin, älä panu naura siellä. Se oli mun mielestä ihan hyvä tapa. Docker-paketti oli hieno. Se oli Docker-pakettiin pantu tai tarrattu ja zipattu. Niin siirrymme kuuntelemaan haastattelua, jossa tosiaan 3D-grafiikan tai reaaliaikaisen grafiikan yhtävä fani fiilisteli ja Topi Kauppinen kertoo, että minkä takia hän joskus pyörittelee kameraa pelihahmon ympärillä minuuttikaupalla. Tervetuloa vikasietotilan haastatteluun Topi Kiitos Olli. Kun mä kysyin, että millä tittelillä sua pitäisi nimittää, niin sä käytit määritelmää reaaliaikaisen kuvan fani. Musta se oli hieno määritelmä. Musta... Ja siinä kuuluu semmoinen niin ähm, lievä, ainakin lievä sikarin tuoksu. Joo, nahkanoja ja... tuolin syvyyksissä. Joo, ja ehkä viski myös. Kun me buukattiin sua, niin puhuttiin 3Dstä. Tästä oli silleen vastauksessa vähän, että ei välttämättä niinkään 3D. Eli minkä takia, mikä on nyt erottelu siinä, että jos me puhuttaisiin, ajatellaan vaikka nimenomaan pelejä, 3D-grafiikasta versus reaaliaikaista grafiikasta. Eikö nyt niin käytännössä ole sama asia, tarkoitan? Joo, siis varmaan niin ihmiset... Tarkoittaa samaa asiaa, mutta lähinnä niin kuin konseptuaalisesti 3D on vaan semmoinen tosi, tosi häiritsevä henkilökohtaisesti. että ehkä se on niin kuin oma, Oma ongelma, Mikä mutta, siinä että, että, Siis että tavallaan ei ole olemassa kaksi Dtä, <laughs> Ett, että aina kun asiat menee niin kuin toistensa päälle, niin siinä simuloidaan tavallaan syvyyttä eli kolmatta ulottuvuutta. Onko niin vasta sitten kolme Dtä, kun ikään kuin esitetään kolmiulotteista kappaletta siinä, että, että mun mielestä Gunship helikopterisimulaattori oli voimakkaasti kolmiulotteinen, vaikka siinä olikin niin kuin ihan kököt grafiikat, siis niin kuin, että Ikään kuin voisin sanoa, että 64 oli 2 d spriteja käyttäviä pelejä, jotka oli tietyllä tavalla realistisempia. Ja tässä kohtaa Ulli teki sormillaan niin sanotun lainausmerkki. Kyllä, kyllä. että tässä nyt just päästään niin kuin se, että mikä on sitten realistinen Re esitys versus epä niin. epärealistinen, mutta niin. Mitä ihmiset tarkoittaa olevansa 3D-grafikaloista, että simuloidaan niin perspektiiviä. Eli väännetään pittikarttoja tai sitten piirretään vektoriviivoja niinku pisteiden välillä, että saadaan tämmönen niinku illuusio, että et on niinku kolmilotteinen tila. Okei, 3D on siis sitä, että et asiassa näyttää olevan perspektiivi, mutta mut miten sitten niinku etenkin nykyään, kun mä oon ymmärtänyt, että tosi iso osa peleistä tehdään käytännössä niinku 3D-engineillä, mutta myös siis niinku ikään kuin 2Dltä näyttävät pelit tehdään 3D-engineillä, niin he, aivoni menee <laughs> niinku solmuun, että mitä se oikein tarkoittaa siinä edes se 2D ja 3D erottelu? Joo, että tavallaan se pelilogiikka noudattelee tätä niin sanottua 2 että, et mennään niin kuin XY-akselilla, liikutaan. Mutta kaikki niin kun pikselit rakentuu jonkun 3D-enginen kautta. Että mm. siellä on polygonit ja, ja tota, tekstuurit päällä. Niin sen lisäksi, että sä oot fani ja joskus... Niin sikarin kautta viskin kanssa fiilistelet sitä 3Dtä, niin sä kirjoitit lopputyön, jossa se määritteli tämmöset, niin kolme asiaa, jotka sun mielestä oli olennaisia määrittelemään sitä, että mikä on nyt sit, niin kuin sitä, tai mikä oli se työn kohde, mistä sä puhuit. Ja ne kolme asiaa oli, ja mä luntaan, ne oli siis Hyvä. reaaliaikaisuus, sitten ne oli niin kuin, tarkkuus tai definition fidelity. Ilmeisesti se tarkoitti ikään kuin, että mitä enemmän se tavallaan matkii siltä, mitä asiat oikeasti näyttää. Niin Joo, präivä. tai niin hienojakoisuus. miten niin kuin, et esimerkiksi resoluutio on yksi mikä putoaa tuohon niin kuin definitioniin. Joo. Ja sitten kolmas asia oli tota, simulaatio. Joo. Ota joku semmoinen peli, mitä sä oot viime aikoina pelannut, mitä voisi tavallaan näiden kolmen pilarin kautta ruveta nyt sitten dekoodaamaan. Öö, mulla on työn alla tämmöinen niin loistava peli kuin The Rise of Tomb Raider. Ja tavallaan kun puhutaan simulaatiosta, niin yleensä mielikuvat lähtee, että on niin kuin lentosimulaattori tai joku tämmöinen, mikä mallintaa tai laitetta tai mitä no. se lennättää. Mutta että tavallaan simulaatio on niin kun, no tämä ei ole kyllä täysin mun, mun idea tietenkään, mutta että, simulaatio on vähän niin kuin pelikrafiikassa tämmöinen niin kun kone, mikä tuottaa äh, kuvia tietyn algoritmin kautta. Ja tota, että mä ja, jaan vielä sen simulaation valoon, tilaan ja liikkeeseen. Ja tämä, on, tota, tää perustuu Lev Manovicin tämmöiseen kuuluisa jakoon. Mutta mä itse, kun hänellä oli tämä valo, pinta ja sitten oli liike. Taisi olla valo ja pinta. Sitten on nyt hetki aikaa, kun mä oon pohtinut tätä asiaa, mutta että Oliko se idea siis siinä, että niin kuin simulaatio tarkoittaa se sitä, että syötetään sille ikään kuin tietynlaiset lähtöarvot, vaikkapa just valolle, että näin valo käyttäytyisi oikeassa maailmassa, sen sijaan, että ikään kuin piirretään käsin se lopputulos? Just näin, että et tavallaan niin kun, niin 80 luvun pelit ne oli tosi alhaisia simulaation kannalta. Et kaikki oli niin piirretty käsin, valot, varjot, äh, pinnat, mutta mitä enemmän... Niin kun, peligrafiikka on kehittynyt, niin sen enemmän se simulaation aste on noussut. Eli nyt voidaan simuloida valoa, varjoa, fysiikkaa, tekoälyä jonkun verran. Tekoäly itse asiassa, se putoaa tähän liikkeen simulaatioon, että se tekoäly on ehkä niinku kaikki, kaikkein heikoiten tällä hetkellä simuloitu asia, että siinä ei ole niinku päästy oikein juuri, juuri mihinkään. Että... Mutta fysiikkaa, sitä jo näkee aika hyvin niin kuin simulaation muodossa, että alkaa vaikuttaa siltä, että se simulaatio on itseisarvo sinällään, koska, koska jos mietin pelejä, joissa on mun mielestä immersio, joihin, joihin mä menen sisään, niin se ei ole niinkään kiinni siitä, että onko ne uskollisen kolmiulotteisia tai niiden fysiikkamallinnus on, on niin kuin mahdollisimman realistinen, vaan se on kiinni, kiinni niin kuin muista asioista, esimerkiksi tarinasta, josta oli jo aiemmassa Vikasietotilan jaksossa puhetta. Et, et haetaanko liikaa tavallaan sitä immersiota sen realistisuuden kautta vai onko sillä joku arvo? No henkilökohtaisesti silloin itse sarvo, <laughs> että tavallaan niin kun pelejähän pelataan monelle eri tavalla. Et, mm ollaan kiinnostuneita tarinasta tai henkilöhahmoista. Et, et Mulla on enemmän se, että se on se kuva, minkäkaan mä leikin. Mun on tosi vaikea niin ku, seurata tarinaa pelissä. Et, et Mulla koko aika niin ku, tulee sille, että kuka hahmo toi on. Ja, vaikka se on esitelty monta kertaa jo aiemmin. Ja, et se, on, niin kun, et se on yksi tapa nauttia pelistä, on tämä tarina ja tämä pelin logiikka. Oletko sitten niitä ihmisiä, jotka yrittää rikkoa kameran tai maailman niin silleen, että heti kun saat uuden pelin käsi, niin kokeillaan, että jos me menemme johonkin nurkkaan kävelemään, niin, niin meneekö menee kamera semmoiseen paikkaan, että se klippaa jotain seinää vasten tai no, en nyt varsinaisesti, mutta mä oon niin kuin näitä tyyppejä, jotka pyörittelee sitä kameraa ensin ehkä vartin verran ja katselee, että miltä se hahmo näyttää eri kulmista ja miltä se maailma näyttää ja että mitä kaikkea siinä niin on simuloitu, että onko fysiikkaa, onko esineet dynaamisia, ja tälle, Tuleeko siitä semmoinen pettymyksen tunne, jos ajattelee? Koska siis tämä, tämä niin kuin klassikko esimerkki oli, no jos miettii jostain tota Wolfenstein ja Doomin kaltaisista alkuajoista, mutta että alkoi olla ikään kuin näin oikeasti 3D-asioita, mutta ylös-alas liike oli vielä hankalaa. Ja niin kuin edelleenkin on semmoinen, että tuossa näyttää olevan kuja kuja, johon voisin kävellä, mutta tota, itse asiassa siinä on edessä kaksi laatikkoa ja hahmon, joka pystyy niin, jotenkin ampumaan sata ihmistä sekunnissa, ei voi kiivetä niiden kahden laatikon päältä. Joo. Ja sitten se aina, mua se ainakin, niin, se, se vaan raivoi jotenkin se reaktio, mikä siitä tulee. Joo, toi, toi on todella mielenkiintoinen juttu, koska mua ei häiritse ikinä tämmöistä asiat. Et ihmiset hakee paljon immersiopeleistä, eli niin, haluaa uskoa siihen maailmaan, että se on niin, todellinen ja että se tavallaan niin, noudattelee oikean maailman logiikkaa. Mutta tavallaan kun mä menen siihen maailmaan, niin mä ostan jo heti kättelyssä ne rajoitteet, että mä en niinku petty siihen, että mä ammun singon puoveja ja, ja sitten se ei hajoa se ovi. Koska mä tiedän, että se ei ole vaan niinku mahdollista peli logiikan kannalta. Ihminen pela pelaaja vaan niinku ampuis seinät rikki ja menis suoraan kentän loppuun. No mikä sitten se, jos miettii sitä Tomb Raideria tai muita jotenkin niin 2015-2016 pelejä, mikä on tällä hetkellä siis kolme, reaaliaikaisen 3D-peligrafiikan state of the art? Hyvä peli voi olla Hyvännäköinen, hyvän näköinen, se, se, voi olla teknisesti epäonnistunut, mutta se voi olla kuitenkin niin screenshotissa hyvän näköinen. Mm. Että muun tulisi mieleen Uncharted 4 PS4. -osolla. Mikä siinä olisi niin viety pidemmälle kuin tota muissa tavallaan saman sukupolven peleissä? Se on niin äärimmäisen kunnianhimoinen tiimi sen takana ja siinä on niin, niin äärimmäisen hyvin tehty. Välinäytökset on sellaisia, että niitä ei edes halua niin skipata. Yleensä mua ei kiinnosta ne. Onko pyytä. se tehty muuten siinä siis sillä samalla enginellä? Joo, joo okay, että niin. on niinku Joo, joo. Niin, no se lähtökohtaisesti tekee niistä sulle varmaan kiinnostavampia, että se ei ole niinku erikseen Kyllä. rendattu joo. tavallaan. Joo, jo. joo ja tosiaan niin se vaan niin pitää sisällään niin järkyttävästi yksityiskohtia, mihin vaan niin silmä hakeutuu koko ajan. Että et okei, ne on ajatellut tonkin asiaan. Että et, hakku jättää jonkun hienon loven seinään, kun sä lyöt sitä. Ja tämmöisiä asioita. Ja esimerkiksi mulla meni tosi kauan, että mä fiilistelin sitä, miten muuttaa tarttuu tiepirenkaaseen, kun sä yrität mennä mutasta mäkeä ylöspäin. Et mä niin mietin, miten tämä on tehty, että onko se niin polukone vai onko se jotain normal mappingi vai miten se, on niin kuin, miten noin hienosti. Et jos miettii niin konsoleita, niin se on jännä verrata niin ensimmäisen aallon pelejä ja sitten viimeisen aallon pelejä, esimerkiksi PS3. Niin siinä on niin kuin sukupolvien sukupolven kuilu, vaikka sama rauta. Niin, niin aivan. Et jos sä vertaat Grand Theft Auto PS3, niin se on kuin, siinä on tavallaan niin kuin sukupolven välinen kuilu, vaikka on niin identtinen rauta. Et, et siinä on niin paljon sitä optimointia myös, mutta et tota, tietenkään niin kuin millään amikalla he ei olisi voitu tehdä semmoista. Et tietenkin siinä on se rauta myös. Mutta siis tarkoitin, että mä, mä palaan ehkä, ehkä no, edelleen siihen pointti, palata. pointtiin siitä, että, että se immersio ei ei ole kiinni siitä realismista tai, tai niin realismin uskollisuudesta kaikissa genreissä. Kaikissa ja Pokemon Go on aika hyvä esimerkki siitä, että, että tietysti mielessä, kunhan se on, niin kuin sä sanoit, että, että kunhan se on niin kuin, äm, tyyliltään oikea, niin silloin se, että kuinka, kuinka uskollisesti se fyysistä todellisuutta mallintaa, niin sillä ei sitten enää ole niin paljon väliä. Mutta voisiko siinä sitten väittää, että tapahtuu eräänlainen uncanny-välin, sukulainen, että ikään kuin niin kauan, kuin tiedetään, että, että pelaa raudaltaan rajoittuneella laitteella jotain peliä, niin hyväksyy sen grafiikan puutteet raudan puutteena, mutta sitten kun aletaan lähestyä fotorealismia, mm. niin tavallaan ne pienet erot ehkä alkaa, en tiedä onko ärsyttää oikea sana, mutta kuitenkin niihin rupeaa kiinnittämään huomiota. Se, minkä aikaisemmin niin pystyy panemaan sen piikkiin, että tämä laite ei vaan pysty siihen. Nyt se on vähän silleen, että no miksei ne urpot ole keksinyt tapaa, jolla tämä näyttäisi niin niin, täydellisemmältä. Siis mä, niin mä en usko, että kovin moni pelaa jollakin niin kuin... VR-la nethackia. Si siinä mm. ei olisi kauheasti pointtia. Se on ihan varmasti Ky muuten portattu. Tuli kyllä mä uskon, että et, et se on jonkun niin työn alla tällä <suh> hetkellä, että mitä niin kun hienojakoisemmaksi peligrafiikka menee, niin se enemmän alkaa kiinnittää just huomioon siihen niin epäkohtiin. ja sitten tavallaan antaa vähemmän anteeksi sille visuaaliselle maailmalle. Sitten se so, so on, se ilmiö, että mikä vähän liittyy tähän, että tosiaan kun pelasin Uncharted 4, ja kun se on niin hyvän näköinen. Niin alkaa niin kuin jo, mutta silti se pelin logiikka on niin vanhan koulukunnan. Yksinkertainen. Joo, ja sinne niin kuin epärealistinen, että ei kukaan pysty kiipeämään silleen. Ja, ja sitten kun se ampuu, päähenkilö ampuu siinä niin kuin varmaan tuhat tyyppiä, että pääsee niin kuin maaliin, niin Tavallaan se kontrasti sen, että se näyttää realistiselta, mutta se henkilön toiminta on niin kuin epärealistista, niin se, se alkaa niin kuin nousemaan. Niin kuin, tai silleen, että ottaa, alkaa ottaa silmää ja silleen. Mm. että et mä en tiedä, mikä se ratkaisu on, koska eihän peli voi olla kiinnostava silloin, jos henkilö tai niin kuin, että tyyppi väsyy ensimmäisen niin kuin seinän jälkeen, kun pääset sinne ylös. niin, peli. Niin. tai silleen, että kuolee ekasta luodesta ja, ja. tälleen näin. Ja sitten se dellaa niin kuin, tota, pelin tiedostot sieltä kovalevilta samantien, että se on alusta. Totta. <lipi> niin. <lipi> Nyt <lipi> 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 kello juoksee niin kamalasti, että ehkä tässä vaiheessa sitten joudumme sanomaan, että kiitoksia paljon haastelusta Topi Kauppinen. Ja Ipe, kiitos. Mika Sietotila jatkaa sitten tästä lopun viisasteluihin. Rakkaat kuulijat, tällä viikolla Olli ei ärsynyt mistään, mikä on siellä hämmästyttävää, mutta minä ärsynyn sitäkin enemmän ärsyynnyn nimittäin lausunnosta, jonka on antanut Ylen tekemässä uutisessa suomalaisen kirjakaupan ostojohtaja Reetta-Liisa Pikkola. Uutinen käsittelee siis tapausta tuossa taannoin, kun suomalainen kirjakauppa oli omilla sivuillaan tai verkkokaupassaan siis myynyt epämääräisesti automaattikääntäjälle jollakin Google Translatein tapaisella käännettyjä e-kirjoja suomalainen kirjakauppa sitten poisti nämä kömpelöt käännökset ö, verkkokauppavalikoimastaan, mutta edelleen jäi kysymys siitä, että miten hitossa oli tällaista kuraa myyty noin niin kuin ylipäätään. Ja selityksenähän toki oli se, että suomalainen kirjakauppa oli vain ottanut valikoimiinsa ikään kuin ulkomaisen verkkokaupan edustajan ö, sisältöjä, ikään kuin jälleen myi toisen verkkokaupan E-kirjoja. Ja tavallaan se ärsyttävä lausunto e kuuluu seuraavasti. Tämä on siis suora lainaus. E Pirkkolan mielestä rajanveto tuhkan ja timanttien välillä on usein vaikeaa muutenkin. Kuka voi määritellä, mikä on silkkaa kuraa? Konekäännökset totta kai, mutta jos on vaikka huonosti kirjoitettu omakustanne, niin kenen tehtävä on valvoa kirjallista laatua? No, kaupan! Siis ainakin ennen maailmassa oli sellainen idea, että kauppa ottaa valikoimiinsa sellaisia tuotteita, joista se on sitä mieltä, että ne on hyvä myydä asiakkaalle ja näin palvellaan asiakasta. Ja, ja joskus oli vielä maailmassa sellainen idea, että, että, kaupalla on jonkinlainen vastuu siitä myymästään tavarasta tai palvelusta. Mutta ei, ei enää. Nykyään se on, vastuu on se, että olemme jonkinlainen Amazonin etäispesäke, joka pukkaa ihan mitä tahansa Bang my butt with your butt in your butt. Bang. Kamaa ja, ja mitä vastuuta ei ole. Ja kukaan ei ikään kuin vaan tee mitään valintaa, vaan asiat vaan on. Ja, ja, ja äh, sanonko, että ärsyttää? Kyllä sä, sä jotenkin puristelet käsiä tuolle niin aggressiivisen näköisesti myös. Niin. No niin, mutta nyt koska olen saanut tämän elimistöstäni niin pois, voimme siirtyä äh, Olliin, joka suosittelee meille luettavaa. Mä luin tässä taa Esquire noin Esquire-lehdessä noin 70-luvulla julkaistun jutun, jonka nimi on The Tinkerings of Robert Noise ja sen on kirjoittanut Tom Wolfe. Jos olet hyvä nörtti, niin et silti välttämättä tiedä, kuka on Robert Noise, mutta saatat tietää, keitä ovat Andy Grove tai Gordon Moore. En paljasta edes niin kuin tässä, että minkä yrityksen ne perustivat, mutta nyt te nyt vähintään tiedätte. Mutta tämä on siis semmoinen kuvaus ajalta, jolloin piilaakso on tavallaan vasta syntymässä Soden jälkeisestä ajasta, jolloin on, niin puolijohteet on Uusi juttu ja, ja kukaan ei oikein vielä tiedä, mitä on tapahtumassa. Ja, ja tämä Robert Noise, joka on tämän jutun päähenkilö, niin hänen kauttaan kuvataan sekä tietysti teknologista kehitystä, mitä ne saa aikaan, mutta sitten samalla tosiaan niin kun sen piilaakson kulttuurin syntyä, sitä, että miten ne katsoo sitä firmaa, missä ne on silloin niin nuorena nuorina vastavalmistuneena tohtorina lahjakkana niin töissä ja miettii, että ei ikinä tällaista, että sitä haluan siterata tai parafreesaan sellaisen osaston, osion siitä jutusta, jossa tota iso pomo pamppu saapuu jostain New Yorkista katsomaan, että mitä siellä länsirannikolla tehdään. Ja sitten se tulee sinne tietysti niin limusiinilla, jossa on kuski. Ja sitten ne tyypit vaan katso siellä, että, et niin se kuski istuu vaan sit koko päivän tuossa odottamassa, että se iso herra pamppu juoksee tuolla ympärässä. Niin ei, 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 tällaista voi olla, että ei tämä ihmisarvosta ihmisarvoista elämää eikä tämä ole ihmisarvoista työtä. Että meillä ei tule olemaan tuommoista, että meillä ei tule hierarkioita, meillä ei tule maaoria ja, ja palvelijoita ja palvelijoita. No sitten voidaan niinku keskustella siitä, että minkälainen paikka siitä laaksosta, silikoni, kuten kerran joskus kirjoitin ja minulle siitä internetissä ihan osuvasti pilkattiin, että minkälainen paikka sitä piilaaksosta oikein tuli, mutta mut siitä tuli kuitenkin erilainen kuin mikä oli niinku tämä tavallaan vanhan teollisuuden maailma. Sinkering of Robert Noyce, mä laitan linkin siihen tuonne show mutta se kyllä kannattaa lukea. Sillä niinku monista parhaista jutuista, niin selkeä on sellainen olo, että ymmärrän nyt maailmaa paremmin. Se on minusta usein hyvä jutun merkki. Ja tämän jälkeen Panu suosittelee meille varmaankin jotain linux toimivaa tekstieditoria. editoria oikein. Melkein, Mitä? lähelle tultiin. Tällä kertaa mä suosittelen Homebrewta, joka on tämmöinen pakettimanageri OS Xlle. Eli kyse ei ole varsinaisesta ohjelmasta, vaan alustasta ohjelmien asentamiseen. Eli Homebrewlla saa asennettua koneelle ohjelmia, joita ei edes löydy App Storesta. Eli tuota, OSX on rakennettu Unixin päälle. ja Se tarkoittaa sitä, että Mäkillä voi käyttää tuhansia ilmaisia Unixille ja Linuxille tehtyjä ohjelmistoja. Eli tämmöinen Homebrewita -tä vastaava pakettimanageri on macPOS, mutta tämä Homebrew on parempi, että se pitää Nio. nämä ohjelmat siististi niin kuin, ikään kuin nipussa, eikä sotke niin Mäkin hakemista rakennettu. Siksi mä itse itsestä suosin. Siihen tarvitaan Applen niin kehittäjätyökalut sen asentamiseen, mutta itse Homebrew asennetaan sitten päätteen komentoriviltä, jonka voi leikata ja liimata suoraan niin Homebrew-sivuilta. Asentamisen jälkeen niin tavallisten unisuojelmien installamiseen ei tarvita muuta kuin päätteen avaaminen ja asentamisen komento. Aika mm. like Brew, install, ranger. Kyllä, yhdellä komennolla menee sisään ja sen jälkeen voi käyttää. Mitä se, on, se on oikeasti aika näppärä, koska tosiaan monet niin kuin jotain Linuxia varten kirjoitusta ohjeista sit toimii käytännössä muuttamatta, kun on vaan asentanut Homebrewlla ne, ne työkalut mm. sinne. että Kyllä itsekin olen hyvin paljon käyttänyt sitä. Kyllä, eli Homebrew, avoimen lähdekoodin, Unix Linux-ohjelmat, Mäkille helposti ja yksinkertaisesti. Kiitos. <tos> <tos> ja tuotta, tämän ohjelman voitte kuunnella Olli Mistä. Sanoisin, että jos näpyttää selaimeen osoitteen yle.fi kautta vikasietotila, niin ei mene ainakaan kauheasti pieleen. Entä miten meille voi lähettää palautetta? Meille voi lähettää palautetta osoitteella vikasietotilaajat yle.fi ja Twitteristä meidät löytää hashtagillä vikasietotila. Ja iTunesissa voitte antaa meille mm, aurinkoja, ei, kuita, ei, mutta tähtiä, kyllä. Taivaan kappaletta kuitenkin. Kyllä. Ja tuota, jossain täällä alla. Kuulette tunnusmusiikin. Haluat <kbrain> Haluatko, että mä laulan tunnusmusiikkia? Älä laula tunnusmusiikkia. Tunnusmusiikki on Juha Jaakkolan kirjoittama ja säveltämä <k attraction> ja toteuttama. Ja näihin ääniin ja jatkuvan kappaleisiin päätämme ja kuulette meidät jälleen viikon kuluttua. Moi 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 moi.